Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Oopperakanavalle musiikkidraaman kiehtovaan maailmaan. Savonlinnassa esirippu ei laskeudu koskaan. Hyvät katsojat, tässä meidän satamapuistossa on tosiaan mielenkiintoinen tilanne, nimittäin olen saanut tähän viereeni kaksi viehättävää daamia, eli meillä on Senta Monica Chavez ja sitten meillä on Mari eli Maarit Sauramo samassa tuotannossa, kaksi viehättävää daamia. Frau Chavez, wie finden Sie diese Rolle? Also die Rolle ist eine von meinen Lieblingsrollen jetzt geworden. Ich habe jedes Mal versucht, mich wirklich ganz gut zu identifizieren. Ich liebe wirklich die Rolle so wie möglich zu erleben. Überhaupt nicht an Monica Chavez denken, sondern die Senta, dass so viel Opfer in die ganze Stück gibt und am Ende so eine echte, mutige Lösung macht. Wie viel haben Sie Senta gesungen? Ich habe 9-mal gesungen vor Savonlinna und deswegen ich sage Ihnen, jede Vorstellung, ich entdecke etwas anderes. Und das ist für mich das Schönste, das Beste, weil für mich gibt es kein Ende, eine Rolle kennenzulernen und an sich selbst jemanden zu schaffen. Ja. Maarit, minkälaista on olla Maarina siinä, kun on tällainen kansainvälinen miehitys? Se on loistavaa. Ja mun mielestä meidän kokonaisuus on erinomainen. Siis se on, äänet sopii toisiinsa ja siinä on eheyttä kaikin puolin ja tuoreutta. Nythän meillä on kaksi sentaa, niin ajatellaan tätä, niin minkälaista on, kun silloin kun on kaksi sentaa, mitä se vaikuttaa omaan rooliisi? Se vaikuttaa yllättävän paljon, koska he ovat niin erilaisia. Elena on niin voisi sanoa kuin musta ja valkoinen tai mansikka ja mustikka. Ja se on jännää, millä tavalla se sähkö siinä välissä kulkee ihan eri tavalla. Mutta nautin molemmista. Se on hauska kuulla. Frau Chavez, das ist das erste Mal für Sie hier in Savonlinna. Ja, es ist das erste Mal und ich finde es sehr schön. Eine sehr schöne Atmosphäre. Die Leute sind wirklich ganz nett und höflich. Also ich habe nicht so gedacht, weil Finnland ist im Vergleich mit südamerikanischen Ländern oder wir sind Burma. Aber ich finde auch, dass die Finnen Burma sind. Eine andere Art, aber ich finde wirklich ganz toll. Ja, ja wirklich. Sehr gut, sehr gut. Wie finden Sie die Schloss? Schloss, also ich finde es sehr schön. Ich finde, dass eine gute Akustik gibt es. Und natürlich muss man immer versuchen, so viel nach vorne singen zu können. Aber natürlich, auch wenn jemand spielt, muss man ein bisschen nicht so viel dran denken. Und weil sonst, es bringt nicht wirklich die ganze Inszenierung von der Regisseur. Aber ich finde eine tolle Gebäude, ich weiß nicht, wie sagt man das, und ich war sehr beeindruckt, erstes Mal, dass ich das gesehen habe. Maarit, sinä olet ollut pitkään poissa Savonlinnasta. Sinä olet ulkomailla laulanut ja me olemme kaivaneet sinua täällä. Kerro vähän elämästäsi. Kerronko viimeiset 10 vuotta vai ennen sitä? Siis, koska mä tein loppujen lopuksi hyvin pitkän karrierin. Mä lähdin jo 17-vuotiaana maailmalle. Ja sitten 10 vuotta sitten mulla kävi huonosti bussionnettomuus ja meni rautatanko selän läpi ja olin Sveitsissä sitten halvaantuneena. Ja sen takia mulle tämä, että mä saan laulaa täällä Savonlinnassa kuulostaa niin pateettiselle, että mä oon tullut kotiin taas. Tämä on mun kotitalo ja mä oon mielettömän kiitollinen tästä. Ja mä olen kiitollinen siitä, että mulle on annettu tämä mahdollisuus ja että mä saan olla lavalla, kun mä rakastan olla lavalla. Mutta niin kuin sanottu, Savonlinna on mulle jotain hyvin erikoista ja ne ihmiset täällä. Ja se riemu ja se lempeys, jolla muuhun suhtaudutaan, se on uskomatonta. En voi sanoa kuin kiitos. Se on hienoa meille, että olet täällä todellakin. Maarit, mitä Savonlinnan jälkeen sinun kohdallasi? Mä en ajattele mitään, koska tää on niin kuin mulle uusi alku. Ja mähän on vaihtanut täysin fakkia, koska sen onnettomuuden jälkeen mun ääni vaan pulahti alas. Ja mä oon nykyään altto. Ja mä elän päivän kerrallaan. Mä oon päättänyt sillä tavalla, että mä en ajattele eilistä, mä en ajattele huomista. Mä elän tätä päivää. On suuria konsertteja ennen joulua ja marraskuussa ja semmoista. Ja mä katson vaan, että mä pääsen eteenpäin. Ja luotan siihen, että näin menee, koska mä haluan laulaa. Hienoa. Frau Chavez, was haben Sie hier in Savonlinna gemacht?
Oh, eigentlich wirklich nicht so viel außer meine Probe, ausruhen und ich war wirklich nicht so viel unterwegs bis jetzt. Ich warte jetzt, dass meine Vorstellungen vorbei sind und dann vielleicht ein paar Tage nachher werde ich auch etwas hier besuchen und auch in Helsinki. Es kommt für meine Vorstellung der mexikanische Botschaft und wir denken, dass vielleicht irgendwann nach meine letzte komme ich einen Tag oder 2 Tage nach Helsinki auch und ein bisschen auch Finnland kennenzulernen. Aber ich war wirklich sehr konzentriert auf mein Stück und ich glaube, es gibt Zeit für alles. Und wo singen Sie nach Savonlinna Festival? Nach Savonlinna singe ich in eine Monumental Open Air AIDA in Deutschland. Also ich mache 2 Vorstellungen dort und dann werde ich auch in Mexico City. Das freut mich so sehr, weil ich konnte immer wegen Zeit nicht das wahrnehmen und jetzt mache ich dort Cavalleria Rusticana und ich mache auch den Butterfly. Und in Darmstadt werde ich Turandot singen. Und jetzt kommt etwas durch hier, ist es etwas in Frage angekommen wegen Teatro Carlo Felice. Ja. Also, meine schöne Frau, vielen Dank und alles gut. Alles Gute und heippa! Kiitos ja onnea Savonlinnalle. Vielen Dank. Und was möchten Sie auf Ihre Muttersprache sagen? Ya, queridos señores y señoras, son todos bienvenidos de corazón al Festival de Savonlinna. Todo lo mejor y que Dios los bendiga siempre. Thank you very much.